käyttää adaptereita, niin sitten me saa tangoa olemassa. Vittu, täällä on miehillä seisokki sun takia. Kiinelenkka, kun siellä on 2 litraa öljyä. Juu. Spraiduja, niin oliko se jollain? Laitetaan johonkin. No niin, mä kiristän tän höpölle. Se pysyy hieno. Täydellistä. Joo. Hyvä. No joo. Kyllä se siitä, niin mä laitan tän. Hop. Ai niin, se jarru on kyllä. Niin. Joo. Eli haittaa. Mitä siellä sorralla? Tee maapistettä. Ei semmoista tarvitse. Se on ihan hyvä olla tän ikäisissä vehkeissä. Jos tää on 99, niin ei tarvitse. Miksi tässä on mitään nippusit, että jos tää tulee ajoissa irti, niin jää se roikko. Ei tähän tarvitse vaihtaa mitään. Nää pysyy. No. Kyllä se levy tänne mahtuu. Onko se niin, että se vääntää etut tänne enemmän? Varmaan jarrupoliitossakin. At this point in the project, we realized the gearshift doesn't work properly. The engine builder missed one spring in the shift fork and we had to continue the rebuild a bit later. The engine shop fixed the issue and some weeks later we were able to continue where we left off.